Näin. Okay, and then stop. Don't move. Tony, also you can move. Okay, great. Tää on niin rankkaa, että kyllä tässä nälkä alkaa tulla. No hae syötä. En minä jaksa. Ootapa hetki. Tässä hätäilössä. Mutta ei tätä kyllä kuivitaakaan voi syödä. Joo, vähän kuivaa on kyllä. Hommapa vähän vettä. Okei. Tossa kai sitä olisi. Kiitoksia.